Mä puhun tällä ihan yksinkertaisesti siitä, että mitä me voidaan konkreettisesti tehdä. Olisi paljon, mitä voisi puhua terveyden edistämisestä, infektiopreventiosta, yliolan kuormituksen seurannasta, kaikesta, mitä Tomi mainitsi, mitä ollaan jo tietyissä lajeissa tehty. Mutta mä olin tuolla Slovenian nuorten Euroopan olympiafestivaaleilla lääkärinä, niin sielläkin tuli vastaan, että meidän urheiluakatemian ympäristöissä on hirveästi nuoria urheilijoita, joilla on ollut kipuja puoli vuotta vielä vuosi. Niin tavallaan sitä yritän tässä nyt ehkä taklata ja vähän herätellä teitä siitä. Eli tosiaan monivamma on, niin kuin kehitys on jatkumo, eli sitä oiretta on ollut siellä pidempään. Ja mitä aiemmin me päästään siihen kiinni tällä niin kuin moniammatillisella tiimillä, eli lääkäri, ravitsemusterapeutti, psykologi, fysioterapeutti, niin sitä vähemmän aikaa ne on pois sieltä lajista, sitä nopeammin ne toipuu, sitä pidemmät urheiluurat niillä on, sitä suorituskykyisempiä urheilijoita ne on. Ja sitä kautta taas semmoinen, koska valmentaja tätä prosessia johtaa, valmentaja niitä urheilijoita siellä päivittäin näkee, niin haluaisin vähän, että valmentajat suhtautuisi erilaisiin kipuihin hieman vakavammin, varsinkin nuorilla urheilijoilla. Tässä ehkä semmoinen pelätyin jalkaterän rasitusperäinen kiputila tai vamma on navikulaaren, joka on tuossa jalkaterässä tässä kohtaa oleva luu, niin navikulaaren rasitusmurtuma. Ja käytännössä noin 0,5–75%, jotka saa murtumaksi asti, niin ne urheiluura loppuu siihen, koska vaikka ne pitää siis leikata, ne pitää ruuvata, mutta ne ei silti niin kuin luudu. Niin tässä on esimerkiksi viimeisin review erilaisista, pääasiassa yliopistourheilijoilla tehdyssä tutkimuksessa, että kuinka pitkään nämä navikulaarin rasitusosteopatiat on näillä urheilijoilla oireillut ennen kuin ne on päätynyt tutkimuksiin. Että jos katsotaan, siinä on laji, kuinka pitkään ne on oireilu ja minkä ikäisiä urheilijoita. Että nämä toki tuolla noin vanhemmat tutkimukset on noita nuorempia ja sitten vanhemmat tutkimukset on sitten vanhempia urheilijoita. Ja totta kai magneettikuvantamisen niin kuin saatavuus on vähän helpottanut tätä diagnostiikkaa. Mutta puhutaan kuitenkin niin kuin 4–20 kuukautta on se, kauan näillä on ollut näitä oireita. Ja nyt puhutaan semmoisesta hyvin niin kuin tyypillisestä, hyvin vakavasta vammasta, joka oireilee epäspesifinä jalkakipuna ykkössäteessä. Ja näitä on meidänkin akatemian ympäristössä löytynyt tässä mun puolen vuoden aikana useampi, ja nekin on kaikki oireillut kuukausia. Eli jos on minkäännäköistä epäspesifiä jalkakipua, niin meitä kyllä kiinnostaa, pistäkää ne urheilijat näytille. Tässä niin kuin toisella tavalla esitettynä, eli jotta voi kehitystä tapahtua, jotta jänteiden, luiden, muiden kuormituskestävyys paranee, niin niitä pitää kuormittaa, ja sitä kautta tulee tulehdusreaktio ja sitten se palautuu sitten, kun se kuormitus on hyvin optimoitua. Jos sitä kuormitusta on liikaa, niin tulee stressireaktio, joka suomeksi puhutaan rasitusosteopatiasta, eli rasitusmurtuman esiasteesta voidaan luokitella graduksella 1–3. Jos se on ihan gradus 1, niin käytännössä yleensä pärjätään 4–6 viikon iskutustauolla. Jos mennään sinne vaikeampaan, niin sitä lähemmäs sitä 3 kuukautta mennään. Aina jos tulee rasitusmurtuma, niin se on aina vähintään 3 kuukautta iskuttamatta. Yksikään rasitusmurtuma ei kehity suoraan kivuttomasta rasitusmurtumaksi, vaan siellä on aina nämä rasitusosteopatiat esiasteena. Ja sitten tosiaan, jos päästään niin kuin kokonaan murtuneeseen kehon osaan, niin noin puolella loppuu se urheiluura niin kuin siihen. Ja sitä kautta just, että tämä on tämmöinen kuormituksen jatkumo. Ja jos me päästään kiinni täällä niin kuin asteessa 1–3 niihin, niin ne teidän urheilijat on siellä terveempiä. Meidänkin akatemia-ympäristössä viikoittain löytyy siellä rasitusosteopatioita, vähintäänkin siellä gradus 2–3 myös murtumia tässä ympäristössä on. Sitten myös toinen, mitä nilkan nyrjähdys olisi mun lempiaihe, mun oma väitöskirja on nilkkavammoista, mutta ehkä sellainen lihasvamma, tyypillinen sellainen, että fysiikkavalmentaja tai muu valmentaja todetaan, että niissä vähän nyt nappaa sieltä takaredestä, että tehdään nyt vähän jotain tässä viikon ja sitten kun se on oireeton, niin sitten ei tässä tarvitse, että kattellaan. Tässä on mun alan ykköslehdessä, eli New England Journal of Medicineissä, jossa ei juurikaan urheilulääketieteen julkaisuja ole, niin oli 2017 tämmöinen tutkimus, jossa oli tutkinut pääasiassa hamstring-vammoja, että mitä jos aloitetaan kuntoutus 2 päivän kuluttua vammasta versus 9 päivän kuluttua vammasta, että minkälaisia eroja saadaan. Ja tässä oli tutkittu nimenomaan, että kuinka nopeasti ne palaa urheiluun. Urheilun paluun määritelmänä oli se, että kipu on alle 1 asteikolla 0–10 kysyttynä ja se, että ne on läpäissyt sen lajispesifisen funktionaalisen testin, jotka oli siellä niin kuin
avattu, niin tässä 7 päivää erossa siinä, että milloin tämän lihasvamman kuntoutus aloitetaan, niin saadaan keskimäärin yli 20 päivää ero siinä, koska ne paras sinne lajiin. Joka taas niin kuin semmoinen, että näissäkin niin ei ole liian pientä vaivaa, mitä laitetaan meille näytille, kun kyse on tavoitteellisesta urheilevasta nuoresta. Ja yksikään niin kuin varhainen kuntoutus ei johtanut lisääntyneeseen uusintavammaan. Eli tässä kun katsoo noita käppyröitä, niin nähdään, että pääasiassa niin kuin lähestulkoon kaikissa, vaikka vähän pitkittykin, niin on silti se 20 päivää eroa siellä. Se, mitä me sitten täällä yritetään teitä auttaa, mitä akatemian, tämä on nyt niin kuin toisen asteen palvelu, ja pääasiassa toki emme heitä ketään ulos. Mutta maanantaisin, tai sillanpäin Juuson kanssa siis muutettiin vähän tätä just, että saataisiin näitä urheilijoita paremmin kiinni, että täällä ei sen kivun kanssa mentäisi 1,5 vuotta. Maanantaisin maksuttomat konsultaatiot. Hengailemme Juuson kanssa tuossa judosalissa. Teemme semmoisia pikaisia hoidon tarpeen arvioita. Emme siis, en tee magneettilähetteitä, en tee mitään niin kuin isompaa, että ohjaamme sitten vastaanotolle, mutta sillä, että niin kuin selvitetään. Myös aika paljon sellaisia urheilijoita, jotka, no esimerkiksi oli yksi, jolloin oli selkä ei muuten oireille, mutta hän ei pysty tekemään pään yli eteen heittoa, joka on harjoitusohjelmassa. Sitten hän ei ole vain 2 vuoteen tehnyt sitä. Yksi oli myös toinen, että hän ei pysty tekemään maastavetoa, vaikka se on siellä ohjelmassa, sitten hän oli vain jättänyt sen tekemättä. Niin näihin sitten toki Juuson kanssa päästään niin kuin kiinni, että mikä siellä voisi olla ja mikä on se niin kuin oikea tapa, ja pystytään sitten kommunikoimaan sinne valmennukselle. Mutta käytännössä kyse on hoidon tarpeen arvioinnista, ja ohjaamme oikeaan osoitteeseen. Totta kai Juusolla sitten mahdollisuus myös niitä liikkeitä siinä ohjata, ja tänäänkin meillä oli siinä useampi harjoittelemassa. Tiistaisin meillä on tämmöinen rehab-ryhmä, eli jos on mikä tahansa vamma, niin aiemmin, ja mikä on siis tosi hyväkin asia, niin on hirveästi painotettu sitä, että pitää pysyä siellä lajissa kiinni, varsinkin joukkuelajeissa näyttäisi siltä, että niin kuin psyykkinen oireilu lisääntyy, jos pitää olla siitä omasta joukkueesta pois, ja se on niin kuin tosi tärkeää, että ollaan siellä joukkueen mukana. Mutta se on ehkä johtanut vähän siihen, että meillä niin kuin urheilijat haahuilee täällä siellä omien treenien laidalla, kattelee vähän, ja ei ole mitään semmoista oikein aikaa, missä keskitytään siihen niin kuin omaan kuntouttamiseen, vaan se on sitten semmoista niin kuin hengamedia. Niin siihen sitten, että annettaisiin näille, vaikka pääpaino edelleen pysyy siinä, että ollaan siellä lajissa, että olisi kuitenkin semmoinen yksi viikoittainen aika, mikä on varattu sille oman vaivan kuntouttamiselle. Ja siellä ei tehdä harjoitusohjelmia, vaan niin kuin oman valmentajan kautta oman fysioterapeutin vaatimaa ohjelmaa tehdään niin kuin tämmöisessä lisätukiympäristössä. Ja myös esimerkiksi nämä rasitusosteopatiat, niin me yritetään täällä kuntouttaa ne paljon nopeammin kuin mitä kirjallisuus antaa, ja jotta me voimme ottaa niitä tietynlaisia riskejä siinä, mitkä on siis ihan turvallisia riskejä, toki arvioidaan urheilijakohtaisesti, mutta ne urheilijat pitää silloin olla meillä hyppysissä, meidän pitää tietää, miten niillä menee, ja tämä on esimerkiksi yksi sellainen paikka, missä mä pystyn niitä viikoittain katsoa, miten niiden kivut etenee, joka on ilmasta. Ja aloitan akatemiakierrokseni sieltä aina tiistaina, kysyn, että miten teidän vammat etenee. Myös tämmöistä erinäistä kuormituksen seurantaa, iskutuksen seurantaa voidaan siinä ohjeistaa. Ja sitten torstaisin on toi, mitä aiemmin on ollut, eli nämä, joilla ei ole omaa valmennusta, niin tekee tämmöistä preventiivistä fysioharjoittelua, sinne voi myös muut tulla. Kun iso tehtyä akutiksen kanssa, että niinku, noita 7 olisi voinut ihan hyvin laittaa tähän kaihaksi tekemään toi torstaisesti tuonne. Niin on vähän maailman 5 kuorma 3. No me odotellamme, siis se miksi tätä lähdettiin muuttamaan oli se, että Juusolla oli 1-3 urheilijaa per kerta silloin aiemmin. Mutta Mikko osaa ehkä vastata tähän paremmin, että paljon niitä on odotettavissa sinne. Kaikki pelkää koko ajan yleisöryntäystä, mutta ei ole kyllä vielä ollut yleisöryntäystä, vaikka niin kuin oikeasti tarvetta olisi. Sanotaanko näin, että en mäkään usko, että se yleisöryntäys tulee, mutta mun mielestä niin kuin helpottava on se, että otat Juusoon yhteyttä ja kysyt, ja sitten vaikka silleen, että Juuso tietää, että jos joku muu laji kysyy, sanoo, että no okei, on joku tietty jakso silleen, että miten näitä kokeillaan toinen viikko, että ei ole ja me saadaan sitten kaikille se mahdollisuus, niin mä näen, että enemmän se on sitä, että Juusolla on tietty kunnollisuus, on tulossa polku. Ja tässä haettiin, kun aiemmin oli se, että tuu koska vaan maanantai, tiistai, torstai, ei saatu semmoista niinku jatkumoa, että Juuson kanssa, tai Juuso sitä niinku itse toivo, että pystyisi tekemään semmoisen prosessin näiden urheilijoiden kanssa, että se ei ole semmoinen, että tuu huvittaa, vaan että Juuso voi oikeasti suunnitella sen harjoittelun sinne.
sinne sitten. Ja tosiaan toi tiistai siis koskee kaikkia lajeja, että vaikka teillä olisi fysioterapeutti, vaikka teillä olisi mitä siellä omassa lajissa, niin jos ei se pysty keskittymään niihin urheilijoihin, niin tuolla sitten kunnioitamme niin kuin lajien omia prosesseja, mutta tarjoamme lisätukea. Ja vaikka tosiaan kun puhuit tästä toisesta asteesta, niin kyllä mä näen, että ihan nämä meidän yläkouluurheilijat, jotka nyt urheiluluokilla on, joilla nyt oikeasti kuuluu se aamuharjoittelu kyllä heille, niin mun mielestä jos siellä on niitä, niin tonne vaan. Että äläkää silleen, niin kuin, ei niitä nyt sinne. Me ei kysytä Juuson kanssa keneltäkään mitään, että akatemiaa sitten ehkä kiinnostaa, mutta meidän puolesta kaikki sinne vaan. Joo, ihan sama. Ei tarvitse silleen, että päästäisiin niihin kiinni, että rupeaa odottaa, että toiset pääsee toiselle asteelle, niin päästäisiin tässä sun 3 vuotta siis. Joo. Ja vaikka nämä käynnit on ilmaiset, niin muistuttaisin kuitenkin, että iso osa rasitusvammoista ei ole tapaturmia, jolloin varsinkaan mikään lisenssivakuutus ei kata mitään. Lisenssivakuutus harvemmin korvaa edes fysioterapiaa, että laajennettu tapaturmavakuutus olisi toki aina se ensisijainen, mutta myös se sairauskuluvakuutus. Mitään rasitusperäisiä vammoja emme voi tutkia magneetilla tai labrakokein. Esimerkiksi rasitusosteopatiaan kuuluu aina D-vitamiiniravitsemus, muun puolen niin kuin labratsekki, niin sitä emme pysty tekemään. Jos urheilija ei ole joko valmis maksaa 500-600 euroa tai sitten, että hänellä olisi sitä sairauskuluvakuutusta. Että meidän lääkäri- ja fysioterapia hinnasto akatemialaisille on hyvin edullinen, että se arvio ei pitäisi jäädä kenelläkään siitä rahasta kiinni, että olisiko se noin 40 euroa se mun puolen tunnin vastaanottoaika. Että niin kuin kyllä, että se puoli niin kuin on ok, mutta ne jatkotutkimukset maksaa ja sitä varten pitää nämä vakuutukset olla. Ja mun mielestä se on semmoinen, että valmentajan olisi hyvä sitä niin kuin muistutella siitä, ja monet vanhemmat, mitä tuossa vastaanotolla, ne ei ole kuullutkaan, että on semmoinen kuin sairauskuluvakuutus. Että jotenkin kuitenkin Suomessa se julkinen terveydenhuolto on hyvä ja tarjoaa paljon, mutta kun se aikataulu ei monesti sitten ehkä täsmää näihin urheiluvaatimuksiin. Ja sitten toinen, että niin kuin terveystarkastuksia tässä nyt monesti sivuttu, en niistä nyt ole sen tarkemmin niin kuin kertonut. Mielellään niitä teemme niin kuin lajille. Ja sitten sitä kautta, kun terveystarkastuksessa on tunnin aika lääkärille, niin siitä pystytään sitten näitä erilaisia preventiivisia juttuja suunnittelemaan. Ja sitä kautta tunnen ne urheilijat paremmin, jolloin näistä niin kuin akatemiakonsultaatioista saa ehkä enemmän irti, kun on ne taustat käyty kerran niin kuin huolellisesti läpi. Niin sitten kun näkee tuolla treeneissä, niin voi kysyä, että no hei, miten sen kanssa menee, niin sitten pystyy vastaan. Kun sitten nyt tuntuu, että itse kun tulin tähän maaliskuussa tähän hommaan ja ei kellä ollut oikein niin kuin tietoa näistä urheilijoista, niin se oli se, että mä saatoin käydä tuolla monissa treeneissä kysymys, että hei, mites menee valmentajat, no mites teillä, onko mitään kysyttävää, sitten kaikki, että no ei tässä ole mitään, kaikki hyvin. Ja sitten itse asiassa kesällä selvisi, että no siinä yhdessä ryhmässä, missä mulle 5 viikkoa sanottiin, että ei tässä ole mitään, niin siellä olikin 6 vammaa. Että niin kuin, tavallaan se, että en siinä niin kuin akatemian aamutreeneissä tunne niitä, jolloin se valmentajan niin kuin rooli siinä korostuu, että valmentaja vähän niin kuin tarjoilee niitä urheilijoita, mutta sen takia tämä tässä, että voidaan sopia, ne maanantai, tiistai, torstai, nämä meidän akatemian harjoitusajat, niin esimerkiksi uinnin kanssa on sovittu, että mä käyn torstaisin, koriksen kanssa on sovittu maanantai, niin voimme sopia myös muiden lajien kanssa, että jos te haluatte yhden niistä päivistä lukita, niin mä tuun varmasti sinä päivänä siihen teidän lajiin, niin sitten valmentajat ja urheilijat, te tiedätte, että se on se viikko, kun mä tuun käymään. Että haasti se on ollut mahdollista, jos valmentaja on sitä osannut erikseen kysyä. Nyt sanon, että jos haluatte, että tulen käymään, niin tulen mielelläni akatemiatuntien puitteissa. Mutta sovitaan se aika sitten sillä, että se mätsää näihin. Et maanantaina vähän vähemmän aikaa toki, kun meillä on toi oireklinikka, mutta tiistai, torstai siinä pääasiassa sitten kuitenkin. Sen jälkeen, kun on sen judosalin porukan kattonut, niin mulla on siinä hyvin aikaa tulla käymään eri lajeissa. Et nyt mä oon käynyt niissä lajeissa, mitkä mä oon sattunut löytämään. Niin et yritetään tämmöistä systemaattisuutta tähän. Niin olkaa yhteydessä. Kysymys. Mä haluan, että olisi esimerkki, kun mä tiedän, että teette naisten lentokoulutus aika hyvän työn, missä tavallaan sisällytettiin Nick päävalmentajana ja Össö fysiikkavalmentajana ja sitten fysioterapeutti Laura siihen ja sun yhteistyöllä hienosti, lentopalmissa on paljon ollut polkotaissa vaivoja erityisesti naisilla, mutta ainakin niin kuin järkevästi tästä yhteistyöstä, mitä eri tasolla liikkuu, niin avaa vähän esimerkki, miten saa viikkoa. Nyt ei ole, mä tiedän vielä yhtään vammaa ja vammaa. No on siellä kyllä, mutta ollaan saatu haltuun. Mutta ei ole pelaamista estetä. Ei, on tiennyt. Niin, aina se prosessi, miten, koska mä muistan hienon huippu-urheilun näkökulmasta prosessi, miten joo. Se asia aloitetaan sen.
Mulla oli siis, ei kovin montaa päivää, mutta siis 6 päivää naisten lentopalomaan joukkueen kanssa tässä tänä kesänä. Niin aloitettiin sillä, että mä olin siellä leirillä mukana kuortaneilla, ne tuli ne pelaajat vähän niin kuin terveystarkastukseen käytännössä. Ei niin kuin pystytty tekemään laajennetusti, vaan semmoinen niin kuin vähän lyhyempi. Ja aika monethan niistä pelaa ulkomailla ammatikseen, ja se mentaliteetti siellä lentopallossa on hyvin pitkälle se, että ne pelaajista maksetaan, niin pelaajista ulosmitataan sen kauden aikana kaikki, mitä on ulosmitattavissa, ja sitten ne tulee erinäisillä kuormilla sitten siinä sinne maajoukkueen leiritykseen noin yleensä keskimäärin 2 viikon niin kuin ylimenokauden jälkeen. Niin siinä sitten identifioitiin, se oli herätti hieman närää, kun fysioterapeutti oli niitä siinä mun kanssa tutkimassa sitten, että mä kävin niin kuin sitä yleisterveyspuolta ja sitten tulepuoli käytiin yhdessä fyssarin kanssa, ja kun ne on tottunut siihen, että fysioterapeutti hieroo siellä, niin se oli semmoinen pieni koulutus sinne niille pelaajillekin, että ja sitten kun se niin kuin päävalmentajan johdolla keskusteltiin jokaisen pelaajan kanssa, että nyt resurssit on nämä ja meidän mielestä on niin kuin viisainta käyttää nämä resurssit teidän vammojen tutkimiseen ja niin kuin uusien vammojen ennaltaehkäiseen ja nyt te saatte sitten vähemmän tätä manuaalista terapiaa, että onko tämä ok, niin kyllä ne sitten kaikki sitten keskustelun jälkeen sanoivat, että on todellakin ok, että käytetään vaan. Ja löydettiin sieltä erinäisiä, esimerkiksi semmoinen retroversio olkapää yliolalajissa, että olkapää työntyy tänne eteen. Huono lapatuki, huono serratus, anterior tuki, takaosa jarruttavia voimia ei ole. Sisäkiertovaje, tosi paljon liikkuvuutta ulkokiertosuuntaan. Semmoisia niin kuin riskitekijöitä löydettiin ja niitä lähdettiin harjoittamaan. Ja tosiaan yliolan kuormituksen hallinta on semmoinen, mistä puhuin tunnin pihtiputaan keihäskarnevalla, mistä mielellään puhuisin lisää, varsinkin pesäpalloilijoille. Mutta siihen nyt tarkempaan enempää menemättä, niin pitää olla yliolan lepopäiviä, ei voida vetää täällä joka päivä myöskään kuntouttavaa. Niin se aiheuttaa sinne, niin kuin, ja sitten kun on uusi päävalmentaja ja niin kuin, aika paljon uusia pelaajiakin siellä maajoukkueen ringissä, niin sitten se lajiharjoittelu haluttiin priorisoida niin kuin, tosi korkealle sieltä valmennuksen näkökulmasta, niin ei meillä oikein jäänyt niitä hyviä slotteja sille olkapään kuntouttamiselle, koska et se voi lyödä lentopalloa rikkiräkätyllä olkapäällä, että jos tehdään sinne hirveästi eksentristä takakiertovoimaa, niin ei ne pysty pelaamaan lentopalloa sen jälkeen. Niin otettiin sitten, että meillä oli semmoinen niin kuin olkapää rehab-porukka siellä jokaisen lajitreenin jälkeen, koska jokaisen laji, niin kuin Tommikin sanoi siitä, että siellä vedettiin voimatreeni pelin jälkeen, niin vähän samaan paikkaan sitten laitettiin se meidän olkapään niin kuin hyvin raskas kuntouttava niin kuin olkapäätreeni. Eli siis ne tekee isoilla painoilla jarruttavaa niin kuin lähinnä tuonne takaosaan myös sitten vähän yksilöllisesti, niin se on, mutta joo, aina joka lajin jälkeen, että siinä olisi mahdollisimman pitkä aika siihen, että tulee seuraava laji. Ja sitä kautta niin kuin lajia pelaamalla ei otettu mitään ylimenokautta, koska ei saatu sellaista, ei saatu niin kuin mitään jaksoa, että kun uusi valmentaja halusi myös, että kaikki on vähän semmoisella try-out-jaksolla, niin sitten ei pystytty niin kuin keventämään kenenkään kuormaa, mutta saatiin silti niin kuin asiat siinä ihan hyvin hoidettua, kun löydettiin fysiikkavalmentajan, lajivalmennuksen ja fyssarin kanssa ne oikeat paikat niille harjoittajille, niin sitten saatiin myös sitä niin kuin tarvittavaa kuormaa sinne, että ne lähti kehittymään ne voimat. No, jos nyt vaan päävalmentajan, kun lähdetään päävalmentajan kommentin, kun kysyntä sille, niin aina missä hän on tekee se kompromissi, että sinne on tullut yksi joku lepopäivä lisää, mutta oho, lajiharjoituksen taso on noussut, ja toinen, että alkuperäisesti on jäänyt sellainen turha pallon heittäminen pois, niin onko se vaikuttanut hirveästi lajiharjoitteluun? Hyvä vaan esimerkiksi, että kun me järjestelmät tehdään, niin aika pienellä muutoksella aika paljon isoja hyötyjä. Ja siis päävalmentajan kanssa käytiin tosi paljon keskustelua, koska hänen niin kuin valmennusfilosofiaan kuuluu hirveän vahvasti tätä, että esimerkiksi lämmitellään pelaamalla lajia, mistä sitten käytiin siinä alkupäässä aika paljonkin keskusteluja, että onko niin kuin spesifi lämmittely, että hän on niin kuin hirveästi uskoa siihen niin kuin lajiin, mutta tavallaan sitten kun oli hyvä dialogi ja hyvä tiimi siinä, niin siinä niin kuin kaikki sai tuotua ne omat pointtinsa ja päästiin niin kuin. Että jos oltaisiin menty kuntoutus edellä tai olkapäävahvistaminen tai vammapreventio edellä, niin se olisi näyttänyt hyvin toisennäköiseltä, mutta päästiin nyt tämmöiseen kaikkia miellyttävään kompromissiin. Laitatko vielä se, kun vammissa oli se käppyrä 20 päivää? Ja kun tässä paljon valmentajia on paikalla, niin mun mielestä tämä olisi niin kuin se, eihän mitään kirjallista sopimusta voida tehdä, mutta niin kuin, ainakin meidän päästä, toive, että jos urheilijat kokevat kipuja, niin teillä olisi niin matala kynnys siihen, että ei kannattaisikaan käydä näyttämässä. Ruvetta äkkiä laskea, että jos on noin 20 päivää, on tuo ero siinä, että sitä venytetään. Niin kuinka paljon niitä päiviä tulee sitten, niin on
uskon, että kun urheilijat eivät tahdo niistä puhua, jos he epäilevät sitä, että on jotain mahdollisuutta sitten aina sen lajissa päästä eteenpäin, niin että me saataisiin madallistua sitä kynnystä, että urheilijat uskaltaisiin oikeasti puhua siitä, että ei nyt saa tuu olkapäähän tai jalkaterässä nyt on vähän outoja tuntemuksia. Koska se voi olla se 15 minuuttia, kun se Juuso katsoo, että ei mitään hätää, no mennään vaan, se on ihan tervettä. Tai sitten jos sieltä löytyy jotakin, niin sitten saataisiin urheilijalle niin enemmän niin terveydenpäiviä urheilijalle. Ja tästä itse asiassa nyt useamman urheilijan kanssa oli just sosiaat Sloveniasta ja itse asiassa täällä meidänkin ympäristössä, että valmentaja monesti kysyy, että sattuuko sua. Tai jos, ja sitten sä sanoit, että joo, sattuu, että nyt ei niinku. Ja sitten valmentaja kysyy, että pystytkö tekemään. Niin sen, että valmentaja kysyy, että pystytkö tekemään, niin nämä urheilijat kokee semmoisena painostuksena, että pitää tehdä. Ja sitten se asia jää. Eli mun mielestä valmentajan ei tarvitse kysyä, että pystytkö tekemään, vaan se on, että jos sattuu, niin okei, nyt modataan ja sitten käy näyttämään ja sitten mietitään, että teetkö vai etkö tee. Ja se ehkä meillä tässä kihuympäristössä, kun yritetään tätä niin kuin terveyttäkin sen urheilun näkökulmasta hoitaa, niin ei me kenellekään mitään liikuntakieltoa ja turhaa haluta laittaa sinne. Et toki sitten sitä vähän mietitään, että onko kyse 12-vuotiaasta jalkapalloilijasta, jolla mun mielestä mennään kuitenkin turvallisuus. Ja niin kuin pitkä kuva edellä versus onko kyse 25-vuotiaasta maajoukkuetason pelaajasta, niin siinä on toki eroja, mutta yhtä vakavasti kaikkeen suhtaudutaan. Mutta sitten se niin kuin riskinottotaso määritellään vähän eri lailla, mutta niin kuin tahallisia liikuntakieltoja en kenellekään tässä ympäristössä määrää, että silleen voi sanoa, niin kuin, että yritetään vaan löytää se tapa sitten, että ei niitä käppejä tulisi sinne urheiluun. Kysyttävää kyllä. Oleellista on, että ne urheilijat tuovat takaisin ne jäseniä, että sen voi olla juttu, että ne käy ilman kautta, se ei mitään maksa. Sen se vaatii, ne on se meidän järjestelmään itsensä ilmoittaneet. Se ei vaadi sen kummemmin. Ja ehkä terveystarkastuksista vain siis mainita sen verran, eli meillä on niin kuin hyvin huokea hinnasto akatemia terveystarkastuksille, se on 130 per urheilija. Siinä saa tunnin lääkäriajan, sydänfilmin ja rauta, D-vitamiinivarastot ja perusverikokeet. Ja sillä päästään niin kuin monesti kiinni näihin. Ja sitten siinä on sellainen laaja esitietolomake, minkä ne täyttää jo etukäteen. Et siinä niin kuin käydään koko kaikki vammat, kaikki terveysasiat, ravitsemus, uni, kaikki tällaiset asiat läpi. Ja sitten niin kuin sanoin, niin se isoin hyöty, tai siitä on jonkun verran tutkimusnäyttöä, että terveystarkastus yksistään ei edistä tai ehkäise mitään vammoja, koska jos ei se johda mihinkään toimenpiteisiin, mutta nimenomaan se, että se yhdistetään sit siihen, että käydään niissä lajeissa ja nähdään sitten siellä, niin saadaan paljon enemmän irti, kun mä tunnen sitten ne teidän urheilijat. Jos ei ollut mitään, niin täällä oli vielä nämä, niin olkaa yhteydessä, jos kiinnostaa viedä terveysasioita eteenpäin teidän lajissanne.